tänään hän näyttää teille 3 DIYta äitienpäivää, tai no voihan niitä vaikka isänpäivää ja kaikkea tällaista käyttää myös. Ja mä teen voiceoverin. Ja joo, me tehtiin tämmönen samanlainen video, DIY-video Sofin kanavalle. Ja sun voiceover. Tonne. Joo, ja siellä ei todellakaan ollut samoja DIYta, joten mennään suoraan videoon. Mitä mä voisin tehdä? Kohta on äitienpäivä. Okei, missä paperia? Kynä! Yes! Paperi. Joo, tästä tulee ihan paras äitienpäivälahja ikinä. Elikkä Emma tossa teki tällaisen cheese bread, tällaisen alennuskupokin, ja se on niin, että se lapsi voi antaa niinku eri vaihtoehtoja äidille sen, ja sitten se äiti valitsee minkä haluaa, ja sitten se lapsi tekee sen, ja tää cheese bread oli vain 5 €. Yksi toinen hyvä häkki on, että tee sellainen jälkiruoka sun äidille. Elikkä tossa Emma leikkaa banaania ja sitten se leikkaa tossa nyt banaania. Et siitä tulee vähän terveellistä, mut silti namua. Sitten lisätään sinne vielä doini tai jotain sen lempikarkkeja. Laitetaan ne sinne sekaan, niin se on tällainen herkuttelu, ihana nami juttu. Laitetaan ne niinku tällaisen hienoksi koristeluiksi. Ja toinenkin idea on laittaa grilliliikkuihin, mutta meillä ei ollut nyt niitä. Mutta Emma laittaa tossa nyt hienosti noin. Yeah, tasty! Elikkä seuraava on, että koristellaan kotia. Ja täällä voi olla mitä yllätyksiä sun äidille. Ja joo. Te saatte nähdä ne NYT. Oi, miten herttaista. Ai, sä näit sen? Oletko tehnyt muitakin yllätyksiä tänne? No, saat nähdä pian. Kaikkea pientä. Okei. Seuraava on sellainen vähän salaisuus, että kun sun äiti tulee ja se yllättyy, kun sä oot koristellut sen ihanasti toisella hienolla. Sä voisit laittaa siihen ihan minkä väläisen koristeen, siinä on sellainen naru, laittaa rusetti, koriste tai ihan mitä vaan. Ja tossa Emmakin näyttää siellä. Tänään oli tosi hyvä aamu. Oi, miten herttainen. Ihana. Miten herttasta. Hei äiti, pidätkö siitä? Joo. Tosi ihana. Joo, tässä oli tosiaan kaikki DIYt. Ei ollut me kuvattiin, kun me tehtiin vähän niitä sellaisia pienempiä koristeita ja kaikkea, mutta sitten me huomattiin, että ei ollut talletustilaa, niin me päätettiin, että me halutaan kuitenkin pistää tää video, niin me leikataan sit vähän pois. Joo. Kiitos kun katsoit videoa, me nähdään ensi videossa.